Avery and two sigils. These are a little different, though. Yeah, they got those star patterns on them. They turn, but which way are they supposed to go? Oh. Tässä menee vielä pikku tovi, koska... Eipäs menekään. Yeah, just a second. More pirate symbols. Adam Baldridge, Anne Bonny, and Christopher Condon. I mean, there's too many permutations. I say we see where that door leads. Still hoping for some treasure, yeah? Oliko se jätkä täällä? Hey, look, I was right. Baldridge, Bonny, and Condon. Ei se vielä tässä huoneessa ollut. Why are they here in the first place? Well, let's find out. Mutta tää on ihan mun mielestä tää on tosi ovela pusle. Mie tykkään tästä tosi paljon, mutta mulla vaan menee taas aikaa tähän, kun mä oon niin vitun perseestä. It's almost as impressive as yours. It's all right. Hmm. Joo, painetaan sitä oikeaa nappia. Hey, look at these stars. They're just like the ones on the Avery and Two sigils in the other room. Yeah, you're right. Ah, that's right. Condon went by Billy One Hand. Guess he had one made. Hän ei katso penistä, hän katsoo pistoolia. Tuossa on kahva, tuossa on lukko, tuonne menee piippu. Sitä paitsi hänen penis on jossain, joo. Yksi käsi äijä. Hänellä on tommonen hieno metallikäsi. Here's another one of those star patterns. Yeah, but this one's different than that first one. Oh yeah. Good catch. Thank you. See, I'm not just a pretty face. Huh. Bonny was a redhead. Yeah. Piraatti punapää perkele. Pirtsakasti pölli. Pippurit. Paimiosta. What do you think? Those Avery and Two sigils. The stars on those lined up, remember? I bet these line up too. Hmm. Vitu skidi, mä en näe ton visiirin läpi kunnolla. Oh. Niin siis, joo, noin. Joo, elikkä, joo. Oiskohan se näin? Omastakin mielestä toi Isibilsin koulutushässäkkä oli kyllä niinku hävehtävää, mitenkä se sen päätti. Ei kun just toinen sitten. Noin. That's, they are, You don't know, do you? Hey, there were a lot of pirates out there, you know? So we're stuck? No, we're not stuck. Would you give me your phone? What, you're gonna phone a friend? Close. Text a brother. Minulla on täysi kontrolli tästä laitteesta. Miksi en voi ottaa kuvaa sullusta? Aikaisemmin on pystynyt. Kännää gameplaytä, noin. You know, these are actually some nice paintings. If
we don't find the treasure, maybe we could sell them to a museum. Let's find those star patterns. Okay, just saying. William Mays. American? Yeah, from Rhode Island. Just like Thomas, too. Missä sitä ääneli on? Tuolla. Ei. Mm. Tuolla se kierropaskiainen. Juna, jonka huippunopeus on 603. Mitä helvettiä tapahtuu? Minun perseessäni soi. Hey, you still in the tower? Yeah, just climb back down. What's with the picture you just sent? I'll fill you in later. For now, just tell me who's who. Well, the dolphins are Richard Watt, the trident is Joseph Farrell, and the two hands with the pearl is William Mays. All right, great. Stay where there's good reception. I might need your help again. Nathan, did you find the treasure? No, not yet, but I got a mechanism to solve here. I'll let you know. Niin, junasta on kuin huippunopeus on 603 kilsaa tunnissa. Miksi tulee ekana mieleen, että joku angstiteeni hyppää raiteille? No siinä ei ainakaan epäselviä, mitä siinä käypi. Mutta mä veikkaan tommosen junan... Globe? This Watt guy looks like a scholar. Hey, Richard Watt. He was the captain of the Dolphin. Whew, looks like he and Baldridge were in a best wig competition. Mut niin, niin tota... Veikkaa, että noin nopea junan työalue on jo reippaasti aidattu, ei vaan niinku randomilla käveillä vittu junan alle. Niin kuin tällä hetkellä, mutta vitustako minä mitään tiedä. Hey Sully, give me a hand. You got it. Minä teen vain mersuja. Thanks. Is it straight? Who the hell cares? Well, I care. God, look at Farrell's face. Looks like he'd rather be anywhere else. Vähän tuskaisen näköinen tyyppi. Te olette varmaan löytänyt sen ruudun jo. Mulla on vaan onko se tuolla? Nada. Ei sitten. Onko se tuolla? Nuh-uh. No. Tommonen vitu ei-ei-mies. Mitähän tässä pitäisi tehdä? Sinun kanssa, Nate. Kyllä minä tiedän, mitä tässä pitää tehdä, mutta niinku... Onko se tuossa, jumalauta? Hmm. Ei. Missä se perkeleen neliö on? No, Jooseppi. Näytä salaisuutesi. Ennen kuin kukaan ulisee, niin kyllä minä yritin tuota ensimmäisenä tuota kohtaa. Lukko sulallekin morjesta. Mm. Wikipedian kun laittoi luotijunaan tuli pendolinnon kuva. Vanha kunnon Wikipedia. Siellä se on! There. Noita ei enää tarvikaan. Voi luoja.
Tämmösiä saatanan töhöryksiä perkele näistä mitään selvää saa. Tuu saattoi vaan mennä vahingossa oikein. Mutta tätä pitää vielä pyöräyttää. Näin. Mitään varmuutta. Koska toi visiiri ei juuri helpota näkemistä. Mutta siis... Tää nyt piti olla ainakin näin päin. Atran osoittaa kaloja, kalat on noin päin, okei. Okay. Perkele, oli se oikein. Okay. So who do we have here? You know, I'm honestly shocked you don't know this stuff. Don't. I do. I just want to make sure Sam knows. Cuz he likes to feel you. Salion. Vampyyri. Herra Jumala. Koska minun mielestä Salin pitäisi näkyä tässä kuvassa. Onko Sali siis Skyykviis? Niin kuin Magicassa on puhe ollut. Japanin miekko, sillä on oma itsemurhan puistonne, niin ne ei mikään juna eteen mee. Torch probably fell or something. Come on, let's see what's left. Joo, mä puhuin siitä piraatista. I don't recognize this guy. Looks a lot younger than the other pirates. Onko hän jotenkin tuttu? Vinkkejä tuli, että siellä oli yksi oikea vastaus aikaisemmin. Mutta tässä hän on. On se ihme, jos kuka ei niinku, siis minäkin tiedän tämän asian vain, koska pitää tietää tämä peli ja sen olemassaolo. Mutta tää oli ihan törkeä hieno easter egg, kun me viimeinkin tajusin, kuka helvetti tää tyyppi on. Edward England. Kunnon vitu Englanti Egfarti ja Tappara vai Hilpari vai mikä tuo. No, pään sillä saa poikki joka tapauksessa. That's one. Ooh, Sam texted me back. Nah, see there, Sully? Turns out Sam doesn't know everything either. I've never seen the monkey sigil before. Ja kaikille muille jätkille on tässä selitys tolle sigilille. Elikkä tämän jätkän tunnus on apina. Hänellä saattaa olla salaisuuksia siihen apinaan liittyen, geologisessa mielessä. Ha. Huh. Yazid al-Basra. Looks Indian. Close. Muggle. Wait, not the Muggles, the ones Avery robbed? Honor among thieves. Yeah, like that's ever the case. Meillä on töissä yksi ton näköinen jätkä. Tosi eri vaatteissa, kun nuo ei ole kuulemma nuo silkit ja kasmirit tuleen kestävät, mutta... Vähän tulee meidän tiimi Bahtiar mieleen tästä. Mutta missä on sinun neliösi? Siinä se on. That's two. Miten saa kantaa miekkaa sillä?
getup looks Moorish. Joku leopardi vai gepardi heitetty tuo olalle. Näkyykö tuolla äijällä se sigiili jossain vai eikö? Siellä se on. Found the stars, but who are you? Yes. Elikkä tota viimeisiä sigilöitä. Anteeksi. Viimeisiä sigilöitä on 4 kappaletta. Taas menee pikkutovi, mä pyörittelen nää oikein päin. Ei vittu, tää, oliks tää nyt se... Jäikö mulle jotain tonne huoneeseen? Mä muistelisin, että ei tän äijän kuvassa ollut sitä helvetin neliötä. Koska hän ei sinänsä ole relevantti tämän Butchlen ratkaisuun. Tuolla jätkällä oli se oma ruutu. Ei katsilla sitten oo. En minä kyllä usko, en minä tiedä miksi sillä olisi se. Oho, ei tuonne kuin tuonne. Onko tuo Malikki nyt niinku väärällä paikalla? Vai... Tätä puzzlea mä en muista ollenkaan. Hetkinen. Ei se anna mun vielä tehdä tätä. Voi perkele. Tuota ei voi enää kahtoa, eikä tuota, eikä tuota. No onko täällä Monkey Island äijällä nyt se... No... Perkelee, että oli vaikee nähdä tuo. Joo. Secret of Monkey Islandin pelattava hahmo on siinä. Guybrush Threepwood Brush Spardusbird, mikäli oli. Kannattaa pitää toi tyyppi mielessä sen takia, koska hänellä on ihan hauska sivutarina tässä pelissä myöhemmin. All right, I got the names of two of them. We should still be able to figure this out. Hmm.
ei se voi noinkaan päin olla kun tuolta. Puuttuu tuo. No näinpä se voisi kyllä olla. Eikä voi. Elikkä nämä on silloin väärällä paikalla. Noin. Elikkäpä Al-Basra meinaa vähän niinku olla vastuksilla. Noin. Tää pitää kääntää näin päin. Että tämä voi kääntää näin päin. Kyllä. Ja tää pyörii täältä näin päin. Joode joo jasso joo. Ja täällä pitäisi olla sitten tuohon käypäinen. Ai helvetti, siinä se on. Nyt oli vaan ongelma noissa kyssäreissä se, että eli vaan, no niin, unohi jo. Ei kun sitä voi käyttää tossa vitun tässä näin, sitä journalia. Vaan piti olla väärinpäin. Näin ikkäänsä. Ja sitten diggerin piti olla nenällä. Eli näin ikkäänsä. Apinamies on sitten tyystin päällä. Ja tämä lierolonkero on sitten kerran vasuri. Oh, yeah. Not sure yet. Maybe send it to Sam? Really? Hey, you're the one who said he's the pirate expert. Just saying. Vähän on kankeat Nathanin olkapäät, kun ei taho oikein ylemmäs nousta tää puhelin. Okay, that's one. Ikää painaa. And two. Last one. Ei vieläkään. All right, let's see what he makes of them. You know, that kind of looks. Huh. What are you doing? You just took pictures. Hold that. You know, Avery's recruits wouldn't have had smartphones, obviously. Obviously. So this would have been the only way for them to get to the next clue. These are clues. Yeah, let me see. Voila. All right, these could be trade winds. Yeah, and these look like latitudes. Yeah. And I would guess that we are packing our bags again, Boyle. What? Pro Deus quod licentia. Oh, no, it can't be. Can't be what? Oh my god, so obvious. Nate. Harry Potter, viisas de kivi on siellä. Jesus, enough of the beautiful mind shit. What the hell are you talking just, about? Hang on. Sam, did you get the photos? Rafe Adler, ei kun siis Rafe Adler. Hey, Rafe. Been a long time. How did you get this number? Sullivan leave it on a cocktail napkin? I wish. That only would have cost me a few shots of rum, right? No, no, I had to pay top dollar to find you guys. Yeah. I hope you didn't spend too much on this whole Avery thing. I hear the competition's fierce. Yeah, you pulled off some clever moves there. But in the end, all that matters is who gets to Avery's treasure first. Well, that sounds like a bet. Nate, you know I'm always game, but my partner, well, she prefers to mitigate unnecessary risks. Wow. Rafe Adler, taking orders from somebody else.
Oh, how times have changed. Look, Nate, I'm gonna make you a one-time offer here. You drop everything. Go home, live your life. And I'm willing to forgive and forget. For old time's sake. As tempting as that sounds, Rafe. I gotta say, I'm not normally the kind of guy who likes to quit while he's ahead. Okay. Rodeus quo licentia, for God and liberty. These are nice pictures, Nate. Good composition. You hacked our phones. You stole my cross. Listen, Nate. If you're half as smart as you think you are, you'll accept my offer. What's it gonna be? Listen, as nice as it's been to catch up with you, I really gotta take this call, so... Well, Nate, one more thing. Nate! What? You do realize that your phones are equipped with GPS, right? More butter. I'll see you soon, buddy. Shit. Let me guess. Goons with guns on their way here now. Sam, for God and liberty. Nathan, do you understand what this means? Sam, listen to me. Get off the streets right now and destroy your phone. What's going on? Rafe knows where we are. Ah, shit. We're gonna find someplace to hide. Sam? Sam! Damn it. Hey! I'll buy you a new one. Ja mun asetilanne on nolla. Vittu allergiat. Heavycoatillekin morjesta. Uudestaan Heavycoatillekin morjesta. Okay. Sully. I think that's Sam's tower. That's definitely Sam's tower. Come on. This way. Kävi tulivuorossa. Excuse me? Ei. Excuse me. How long you think before Rafe gets here? Let's not stick around to find out. Ei muistakseni... Sorry, pal. Come on, down here, Nate. Jaa. Niin, niin. Ai nyt mulla on pyssy yhtäkkiä. Ai perse. Melekosta Ikeaa oli tuo, kun ei mennyt luoti mennä läpi. Okei. Okay. Joo, Madagaskarissa ollaan nyt. Tää on vielä nähtykkää. Pako se halu. On. Ei vittu, mä kuole. Kuten sanoin.